Helmareiden vuoden 2023 ensimmäinen yhteinen tapahtuma käsillä. Kypros Cup ja avausottelu vastassa Kroatia. Hyvää torstai-iltaa. Tämä kuva auttaa varmasti seuraamaan ja selostamaan myös tätä peliä vähän paremmin, kun nyt syötte sinne Rantalalle. Rantala ahdistetaan ja vapaa potku Suomelle ja se tulee herkullisesta paikasta. Tottenhamin keskikenttäpelaaja Summanen on tehnyt maajoukkuessa mukavaan tahtiin maaleja ja on ollut nyt useamman vuoden vakioaloittaja. Oli yksi ensimmäistä nimistä, jonka Anna Singer Suomen kokoonpanon piirsi. Tuomarilta tulee lupa. Summasen vapari, se on erinomainen, se on täydellinen, se menee yläkulmaan ja Suomi siirtyy saman tien johtoon. Rantala hankkii vapaapotkun ja Summanen sijoittaa se tyylillä vasempaan yläkulmaan. Tässä vielä se ei ole maailman kovin, mutta se on niin tarkka kuin vain olla ja voi. Lupa tulee. Loina keskittää boksiin ja siitä pääsee puskemaan vapaasti pallon maaliin. Ja se on Kristiina Nörkla. Nyt pettää tosi pahasti Suomen merkkaus boksissa ja ihan vapaana on. Kuten nähdään, niin siinäkin tynnillä kuljettaa, mutta ei siinä muoto hajoa. Nyt löytyy hyvin pikkujämsä laidasta. Pikkujämsä keskitys boksiin. Ei onnistu, ei mene omille pelaajille, mutta irtopallo Suomelle. Ahtinen kääntää hienosti. Lippu, onko alhaalla vai ylhäällä? Sitä voi vain arvuutella. Tästä kuvakulmasta alhaalla se on. Ja. Ei ollut kovin kova kolhu. Bacic ja nyt tulee liian kiire ja Selström. Selström kiittää ja kuittaa. Siirtää Suomen 2-1 johtoon ja se on Linda Selströmille maajoukkueura 52. maali. Voi olla, että joku maali jopa jää välistä, mutta tässä nähdään. Suomi saa prässin käyntiin ja Bacicin kosketus on liian kova. Suht rauhassa antaa Kroatia Suomen pitää palloa. Siellä Loina ylimpänä pelaajana, Rudelic enemmän tuolla vasemmalla. Ahtiselta syöttö pystyyn, Selström ehtii palloon. Pikkujämsä murtautuu boksiin, siellä on Rantala, siellä on Kosolakin maaliin edessä ja taustalta tulee myös Öling. Kulmapotku seurauksena. Peltonen sinne jättäytyy taustalle ja siinä olisi mahdollisuus luoda 2-1 ylivoima, mutta suoraan maalille mennään ja hyvin se tuleekin Kosolalle. Jotenkin oudossa asennossa Kosola viimeistelyä yrittää ja Peltonen hyvin malttaa siinä odottaa, että Ahtinen vapautuu keskustasta. Öling pystyy, Selström nokikkain. Selström laukoo kauempaa siinä. Siinä oli sauma 3-1. Onhan tässäkin pystytty sitä uutta pelitapaa myös tuomaan läpi. Ja nyt on sitten läpisyöttö hakemassa Selström. Selström ja menee perään. Tekee tosi vaikeaksi maalivahti Bacicin pelaamisen. Sekin laukaus kaukaa. Se tulee pikkujämsän jalasta, mutta päin Bacicia. Dulcic. Markovic. Hyvä liike Markovicilta ja juoksuvoimaa Markovicilla löytyy keskitys ja se on mennä suoraan sisään. En usko, että yritti tuota. Krčnaric. Kunstek takaisin Krčnaricille. Keskitys ja se on jälleen mennä suoraan sisään nyt keskittäjänä Anna Jelencic. Kaksi rimaa jo nähty. Tämänkaltainen vapari hyvin läheltä tuosta boksin rajaa. Hyvin matalalla on myös Kroatia pakka sinne. Ahtinen nostaa. Nyström saa käännettyä keskustaa. Pikkujämsä. Öling ei pysty enää jatkamaan. Ahtinen jälleen vapaapotkua antamaan. Aika samoilta sijoin Kroatia teki sen oman maalinsa ensimmäisellä puoliskolla.
Aattisen vapaa potku tulee hyvin boksiin ja sinne menee suoraan. Saako Summanen sitten päätään väliä vai meneekö sisään ilman osumaa? Joka tapauksessa Suomelle kolmas maali, 3-1 johtoon. Onko se Olga Ahtinen vai Evelina Summanen tuo maalin tekijä? Sitä nyt pyritään tästä hidastuksesta tarkastelemaan. Sinne tulee ja Summasen pään lähettyville se tulee, mutta saattoi olla, että meni suoraan. Ja Summasen elkeistä oli ainakin vähän pääteltävissä, että hän osoitteli sinne Ahtisen suuntaan sen merkiksi, että se oli sinun maalisi. Peltonen pikku jämsää. Katse tiiviisti sinne keskustaan ja sieltä yrittää Suomi päästä nyt Rantala. Öling, Rantala pääsee tekopaikkaan ja Rantala sijoittaa varmasti. Siinä oli se. Jälleen mennään keskellä. Ja vähän oli sellainen, että päätä hakataan seinää, mutta itse asiassa näinhän käy, että kun sitä päätä hakkaa siihen seinään tarpeeksi, niin jossain vaiheessa se seinä murtuu. Ja niin käy nyt. Ja Jutta Rantalalta varma sijoitus vasempaan alakulmaan. Tässä nähdään vielä erinomainen maali Jutta Rantalalta. Ja myös sitten maali merkintä, joten vakuuttavaa pelaamista kauttaaltaan nähty Ahtiselta. Nyt Rantala Alaselle. Alanen pystyyn. Selström. Nyt on Suomella boksissa pelaajia aika mukavasti. Selströmin keskitys liiaksi eteen Alaselle. Peltonen. Uutta keskitystä maalille. Kosola yrittää puskea. Ei osu palloa. Pikku jämsä tällä. Tällä kyllä niin paljon kuin jalasta lähtee, mutta yli ja ohi. Eiris tässä Kypros Cupissa. Kroatian kulma ja siinä on jälleen paikka. Nyt Anna Tammiselta erinomainen torjunta, mutta näissä on Suomella ollut aika paljon petrattavaa. Käytännössä kun Steck pystyy, siellä on peräti kaksi Kroatian pelaajaa. Jelencic, Emmi Sireen ehtii viime tipassa vielä estämään keskityksen. Pallo maalille ja tämän Suomi selvittää ja siihen päättyy ottelu. Kroatia 1, Suomi 4. Suomi oli tänään kaikilla osa-alueilla Kroatia edellä. Ja aika selvä voitto. Lukemat vastaavat suht hyvin pelitapahtumia.